Ja sitten täällä suksiboksissa mulla on sitten vähän niinku kaikkia tarvikkeita, mitä mä tarviin. Ja tässä mä säilytän aina rinkkaa sitten, kun mä ajan ja ämpäreitä. Mut sitten retkikamat, mitä mä en nyt sit tarvii, makualustaa, villapatjaa, retkituolia, niin laitetaan tänne suksiboksiin ja sit siellä ne kulkee. On siellä pyyhkeitä ja sit noita, mitä näitä autotarvikkeita ja jatkoroikkaa ja on siellä telttakangasta ja moskitoverkkoa ja on siellä näköjään villasaalikin ja on niin ja nuo sauvat, kävelysauvat. Joo.